Linjällä pelleilee. Tervetuloa seuraamaan Jurtsun tubetusta. Meillä on tällä kertaa tällainen video. Ensimmäinen tietopeli. Onks tää kiva? Hei, ala nyrkkeilee. Nyrkkeilen, kato. Siellä on, mitä eläimiä siinä on? Pöllö. Pöllö? Mitä muuta? Kissa. Kissa? Mitä kissa. Muuta? Kissa. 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 Sano vielä kerran kissa. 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 Tän näköinen tää on tää lauta. Aika kiva näköinen. Paljon eri värejä ja just niinku sopiva tämmöselle 3-vuotiaalle. Paitsi tää muuten taisi olla 4-vuotiaalle. Joo, 4+. Tää käy meille molemmille, Lenni. Paitsi sulle, kun sä oot 3. Eka heitto ja sieltä tuli, mikä tuli? Kissa, mutta mä heitän uudestaan. Eikö se ollut tyydyttävä? Taas tuli kissa. Hei, ei tolla ei pelata. 3 kertaa kissa tuli putkeen. 4 kertaa kissa. Toi tarvii jo onnea. 5. kerta kissa putki. Ei voi olla totta. No nyt tuli pöllö. Joo, jee! Jos arpakuutio näyttää pöllöä, sinun pitää keksiä minulle kysymys. Mikä on sinun kysymys minulle? Keksipä joku kysymys. Ihan mikä vaan. Voiko koirat syödä kanoja? Voiko koirat syödä kanoja? Joo. Hyvä kysymys. Sitten on papan vuoro. Kana. Onko sinulla piikollisia vaatteita? Ei taida olla. Taas tuli Lenni tommonen pöllö, niin keksi mulle kysymys. Voiko kanat syödä koiria? Ja tuli kysymyskortti Lennille. Ja missä on koiran kuva siellä? Tässä. Ja siinä lukee, kysy papalta, minkä värinen sian kärsä on? Minkä värinen sian kärsä on? Sian kärsä on, onkohan se vaalean punainen? Ei. Ei vai? Ei. Minkä värinen se sitten? Pinkki. Okei. Se oli vaaleanpunainen, eli pinkki. Kerro, mitä kuvan tyttö tekee. Tämä on vähän aika vaikea. Mitähän se tekisi? Mitä kuvan tyttö tekee tuossa? Keinuttelee. Keinuttelee, joo. Tasapainoilee. Joo. Hyvä, Lenni. Tuosta tulee ainakin piste. Kana ja hevonen. Ja juokse sitten huoneen ympäri ja matki jonkun eläimen ääntä. Hevosen. Okei. Vapavuoro. Pöllö. Mä kysyn sulta kysymyksen. Kuinka monta vuotta olet? 2. Etkä oo. 4. Ei. Onks toi 4? Ei, 2. Paljon tää on? 1, 2 ja? 3. Sä sait Lennisen koiran. Ja nyt kysytään sulta. Tällä papukaijakortilla kysytään Lenniltä, että tuolla on koira ja minkä värinen on kuvan papukaijan pää? Minkä värinen on tämä pää tällä papukaijalla? Punainen. Punainen. Wow. Nyt se sait sen. Joo. Wautsi. Kuka voitti? Mä. Ihan totta. Oh. Voititsä? Voitin. Aina mä häviän. Laitan tähän.
Oliko tää kiva peli? Oi, mä voitin.